No niin, siellä on porukkaa paikalla. Tervetuloa kaikille. Tervetuloa minun puolesta. Minä palautan muuten nyt tämän shown kanssa tuohon päälle, niin että minä näen tämän, että missä se on. Minä en ole sillä tullut kysymyksiä. Joo, pistä vaan. No niin, nyt on ja eikä kierräkkä sitten siinä. Siellä on hullukukko paikalla. Terve. Anneliina, moi. Terve Nestori. Moi Tero. Narkina. Siellä on aika paljon tuttua porukkaa. Siellä on hyvin pitkälle nämä, jotka ovat näin, niin myös tuossa samani porukassa niin sanotusti. No niin, moi Tuulia, moi Minnukka. Rauhakin siellä oli ja Elisabeth. EP, huhhuh, paljon porukkaa paikalla. Joo. Voi olla, että tänään vähemmän tänään keskityn kommentteihin, mutta jos tulee jotain kysymyksiä, niin otan niitä sitten esille ja näin. Mutta mulla on täällä tänään Sampo Lämsä paikalla. Tervetuloa, Sampo. Kiitoksia erittäin paljon. Kiva, kun pääsit tulee. Joo, tässä vähän naftilla aikataululla ollaan, eli tunti meillä tässä on peliaikaa, niin sen jälkeen pitää tuo rintaperillinen pieni samanitar lähteä hakemaan sitten hoijosta näin, että hakemaan se, että en tosiaan ottanut tähän sitä, käynyt ennen tätä lähetystä hakemassa, kun se on ruvennut kiipeilemään nyt näin sen verran hyvin, että niin se on tuolla katorajassa roikkuu sitten näin, niin jossa olisi tässä soossa ollut mukana, että totesin, että parempi näin päin sitten siinä. Joo, se on hyvä raja, se on hyvä pistää välillä rajat tänne, kun meillä oli eilenkin 3 tunnin setti. Niin Joo, ja nämä on aika paljon mukavampi tunnin pituisena, että voihan me ottaa sitten uudestaan sitten jossain vaiheessa ehdottomasti. Joo, mutta joo, sä toimit siellä Hämeenlinnassa, näin nyt sain tietää äsken, että onko sulla myös, mä oon miettinyt sitä, että onko sulla semmosia niin kuin, teetkö sä niitä, sä teet jonkunlaisia tämmöisiä katselmuksia, eikö niin? Joo, eli mä en toimi Hämeenlinnassa. Eli minä toimin Kosmoksessa. Minä asun Hämeenlinnassa, mutta virallista toimipaikkahan ei ole Suomessa. Eli mä toimin yksin omaan täysin etänä Kosmoksesta käsi, että ei ole minkäännäköistä vastaanottoa. Suomessa ei ole minkäänlaista toimintaa, mutta sitten nämä esiintymiskeikat ja kaikki tämmöiset mä teen täysin ilmaisena. Eli mä en ota mitään niistä rahaa eikä tarallista, eli nämä samat jutut, koska mä en, ne tehdään yksin omaan kosmisissa ulottuvuuksissa näin, niin meillä niin kuin virallista toimenpidettä on siinä. Ja täältä Kosmoksesta käsin sitten multa voi tilata aikoja, hoitoaikoja, avauskatselmuksia, kaikkea tämmöistä. Ja sitten näin, virallisesti meikäläinen on, niin kuin, jos sanotaan nimike, niin samanikonsultti. Eli tämä on niin kuin semmoinen virallinen nimike sitten tuonne, minkä on ilmoittanut verokarhulle, ja sitten sieltä käsi sitten pyöritän sitten konsulttitoiminnan tätä lightofthenorth.com samani sivustoa totta kai siinä samalla, ja tämmöistä kosmosuutissivustoa sitten siinä samalla pyöritän sitten siinä, ja sitten teen tällä hetkellä, kun on paljon näitä erilaisia valohoitoja ja kaikkea tämmöisiä, niin näiden avausten tämmöistä energia-avausta, että ihmiset avataan luoja tietoa, luoja ymmärryksiä, eli pystyvät katsomaan sitten niin kuin luoja lähteestä halki ajan ja paikan, niin ihan omalla sieluvalolla, omilla samani noita taidoillaan ja ymmärryksellään sitten siinä, että ei tarvitse uskoa mihinkään juttuihin. Eli se on se pointti, että ei tarvitse uskoa minun juttuihin, ei tarvitse uskoa. Jesse, ei tarvitse uskoa yhtään mihinkään, eli pystyy katsomaan halki ajan ja paikan. Eli tähän niin sanottu luoja tietoottelua ja ymmärryksen avaa sitten tuolta kosmoksesta käsin sitten kaikki, ketkä uskaltautuu tulla meikäläisen näppeihin sitten siinä. Tähän jos haluaa tulla, niin sitten siinä on oltava valmis luopumaan kaikesta, mihinkä on uskonut. Eli se on ihan välttämättömyys. Eli jos siihen ei pysty, niin elekee ottako aikoo. Että se on aivan turhaa sitten siinä. Että se on huikea meno sitten siellä, että siinä kaikki paljastuu illuusio sitten siinä, ja se näkee koko kosmoksen sitten semmoisena kuin se on, ja se ei ole ihan välttämättä, nämä ei ole ihan maailman
niin sanottuja kauneita se näkyy, kun siinä sortuu kaikki uskomukset, mihinkä ihminen. Kaikki hyvä, paha ja tämmöinen, että ei siellä, mistä mä katson, niin ole mitään hyvää ja pahaa sitten millään tavalla. Että ne kaikki illuusiot sortuu sitten kyllä siinä. Että semmoinen juttu, että sitä paljon sitten teen. Ja sitten kaikki, kun on noita paljon valohoitajia ja kaikkea erinomaisia, mitkä hoittavat, niin sitten kaikki nämä niin sanotut vaativimmat tapaukset sitten tullut sitten meikäläisen näppeihin sitten siinä paljon. Ja näihin sitten on keskittänyt tosi paljon aikaa, että siellä on tämä, mullahan niin kuin virallinen sessio on pittu, se on tunti 40 minuuttia, mutta sillä ei ole mitään tekemistä enää, kun tässä 3D:ssä aika menee niin nopeasti, kun kosmoksista käsitteet, että ne sessiot kestää 3 tuntia, mutta en mä velota kuin sen tunti 40 minuuttia sitten siinä, että niin, aika vääristyy tämmöisenä aikana niin paljon siinä. Mutta semmoisia. Tästä tuli hyvä kysymys Terolta, että koska Sampo tulee Etelä-Pohjanmaalle? Sampo on käynyt Etelä-Pohjanmaalla itse asiassa ihan vasta, kun meikäläisen tuo emännän mummolla on sitten siellä päin, eli tuli juuri halkualla, tuli käytyä. Seuraava reissu, niin mä sanoisin, että jos en ihan kauheana valehtele, niin pääsiäisenä on tulossa, mutta mä en tiedä, että minkälaisia kinkereitä sillä on pidettä, että ei ole mitään suunnitelmia pääsiäisellä sinne vielä. Mutta se siis katsellaan, mutta tulee käytyä aika paljon nimenomaan täällä Halsuan puolella. Ja Turussahan me käyttiin justiinsa, mutta sehän nyt ei Etelä-Pohjanmaalta taida olla virallisesti. Siellä oli joku käynytkin sun katselmuksessa, niin olisi tietenkin kiva kuulla vähän joltain tuommoiselta. No sulla olikin ollut vieraina. Et niin, käykää seuraamassa, jos ette jo seuraa Sampon kanavaa, mitä vähän epäilen, mutta käykää ihmeessä seuraamassa Sampon kanavaa. Siellä on just, mä oon nähnyt, sulla on tommosia niin asiakkaita käynyt ihan vieraana, että kertonut vähän, että millaista se on ollut ja semmoista, että sit jos haluaa tietää, mitä se on, niin. Mutta haluatko vähän kertoa itse just, mitä se kosmokseen meneminen tarkoittaa, ja, tai kiinnostaako sinua ylipäätään kertoa, kun se on, jotkut voi, ei välttämättä halua kertoa, mutta haluatko kertoa, mitä siellä niin kuin tehdään siellä katselmuksessa? Katselmuksessa lähettämään ensinnäkin, yleensä etsin tämän, kun me ollaan eletty todella pitkän aikaa niin sanottu erillisyyden erillisyysverhossa, siljoonissa eri elämissä opeteltu rakkauden eri aspekteja, niin mä etsin sieltä kosmoksesta ensin tämän kyseisen henkilön, joka tulee katselmukseen, niin sen valo, kun kaikki on yhtä, niin mä etsin yleensä sen niin valo, niin sanotun eläinmuodon siellä. Eli kun muinaisissa mytologiassa puhutaan esimerkiksi, että maailma on luotu kilpikonnan päälle. Eli osa on kilpikonnan sieluaspektia, on trakoaspektia, on hevosaspektia. Tällä hetkellä niin tilannehän äitimaassa on käytännössä sen lyhyesti sanottuna, eli nämä sieluttomat voimat pyrkivät tekemään niin ihmisistä robotteja, eli ne pyrkii tekemään ihmisen hevossieluaspektista nämä niin hevosvoimia. Joten yleensä mä etsin sen hevos näin niin sieluaspektin sinne ja laitan sen ihmisen, kun mä sen löydän, niin mä sitten pistän omilla taidoillani näin, ja ennen kaikkea jääräpäisyydellä. Eli syy, miksi minä olen tämmöisessä asemassa, niin on tämä, että minä olen kosmoksen kuulema, siis kosmoksen jääräpäisin näissä valoopeissa, mitä minä tuon. Ja minä etsin sen valohepan sille tälle. Ja sen jälkeen minä pistän sen näkemään ja ohjaan sen näkemään sitä halkiajaja paikan. Ja silloin todellakin näin, niin se koko multidimensionaalinen sielumuoto avautuu tälle kaverille. Ja sitten kukin ymmärryksen mukaan, miten sieltä lähdetään katsoa, mutta siinä sortuu sitten kaikki uskomukset, kun sä pystyt näkemään kaiken sen läpi, mitä sulle on uskoteltu, kerrottu, aivopesty, kaikki tämmöinen. Sun ei tarvitse enää uskoa yhtään mihinkään. Sä pystyt sen itse katsoa halki ajan ja paikan. Joo. Se menee näin. Joo. Eli periaatteessa sit sä sanot myös, että ei kannata uskoa mihinkään, mitä sä sanot. Että
onko se niin sitten, että saako tämä ihminen itse nähdä siinä jotain vai onko se niin, että sä kerrot? Eikä kun kaiken. Minä en suostu ikinä kertomaan sille suoraan. Eli mua ei voi käyttää oikopolkumana. Eli minä pistän sen ihmisen itse näkemään. Se, että mulla ei voi voittaa, että mulla on paljon asiakkaita, jotka sanoo, että kerro mitä näet, että minä en näe mitään, en mä lähde vastaamaan sille, vaan minä pistän sen jääräpäisyydelle niitä näkemään, että niin tota, eli ei minua vielä ole kukaan voittanut siinä jääräpäisyydessään sitten siinä. Moni on yrittänyt, mutta missä tapauksessa mä en kerro ikinä yhtään mitään valmiita vastauksia, mä en anna. Rakkauskysymyksiin minä vastaan. Jos joku kysyy rakkauskysymyksen, siitä minä velotan tällä hetkellä 200 000 euroa minuutti. Ja mielellä ennakkomaksuna. Mutta niin tota, mitään, niin tota, en niin kuin anna itseäni käyttää oikopolkuna, koska silloin siinä pääsee nämä sieluttomien voimien illuusiot, uskoilluusiot väliin sitten hyvin herkästi. Eli mä pistän sen ihmisen itse näkemään. Tänne olikin hyvin sanottu, että uskoa ei tarvii, mutta maksaa pitää. Kyllä pitää, se on näin. Eletään ikävä kyllä 3D-ulottuvuudessa näin, niin tota, jossa on tämä rahamagia voimissaan näin, niin tota, eikä se taksa ole niin paha ole siellä, että jos jollain ei ole rahaa maksu sitä näin, niin tota, mitä mä pyydän sitä sottoa 40 vuodessa, tai, niin silloin minä voin sanoa, että silloin ei kun nauttimaan sitten näistä rahaulottuvuuksista vaan. Suopi valita. Tuo on mielenkiintoinen sille, että nyt on niin kuin, tässä ajassa mä ajattelen, että aika paljon on nyt semmoista mylläkkää ja se näkyy mun mielestä näissä ihmismylläköissä. Varsinkin nyt kun mä itse silleen vähän semmoinen, mä oon päättänyt, että mä en ota mitään puolia missään, varsinkaan tässä ajassa kun soditaan ja kaikkea, niin sitten mä huomaan, että ihmisissä on hirveän paljon nyt kiinnittynyt niin kuin meihin kaikkiin. Ei mekään olemme kumpikaan meistä niin mitenkään muita niin kuin korkeammalla tai mitä. Niin se, että me ollaan ihmisiä ja me käyttäydytään siinä meidän oman prosessissa. Esimerkiksi mulla on nyt tuotu aika paljon semmoista niin kuin rahan kanssa silleen, että mä oon huomannut sen valheellisuuden siinä rahassa. Ja se, että niin kuin kuuntelee näitä tarinoita, mitä ihmiset tekee niin kuin rahan takia ihan niin kuin sillä äärinpäässä, että tavallaan meillä on paljon niin kuin, vaikka nämä vapaamuuraripiireissä, siellä on niin kuin tämmöisiä rituaaleja ja se on tavallaan niin kuin ehto sille, että saadaan niin kuin siellä pankin jossain piireissä niin kuin kohomaan asemissa ja näin. Niin nämä on niin kuin ääritilanteet, mutta sitten ihan inhimillisellä tasolla mä oon huomannut, että nyt varsinkin näissä henkisissä piireissä, missä me tehdään näitä videoita, niin mä halusin vähän puhua siitä, kun meillä on jotenkin nyt henkilökohtaisia tämmöisiä prosesseja ihan selvästi niin kuin tulee pintaa ja kaikki tulee pintaa. Ja sitten se, mitä meillä niin kuin käy tosi helposti on se, että me aletaan niin kuin osoittelemaan sormella jonnekin muualle, kun sinne meidän, niin kuin, ei ole tarvi etsiä ketään syyllistä, mutta tavallaan niin kuin, tässä on vaikea se, että kun me ollaan, niin kuin sä sanoit, asemassa, tietynlaisessa asemassa, kun me tehdään näitä videoita tai sitten annetaan hoitoja tai jotain, niin se myös tuo ihan helkkari iso vastuun siitä, että kun me ollaan julkisessa hommassa, niin se on tosi helppo niin kuin, tietyssä mielessä, että jos ihmiset alkaa reagoimaan johonkin nyt, mitä sä teet, niin ei me voida niin kuin mielistellä kaikkia, me ei voida miellyttää kaikkia, vaan tässä niin kuin ajassa huomaa sen, että nyt se, että me ollaan tässä, niin kun tehdään näitä videoita, niin tehdäänkö me sitä puhtaasta sydämestä, tehdäänkö me sitä niin kuin puhtaasti siitä, että me tykätään tehdä sitä, koska ei meidän tarvitse miellyttää ketään silloin. Onko meillä joku semmoinen vanha maailman rakenteiden tämmöisten niin kuin, jonkunlainen Tetris tai joku tämmöinen linnake, mikä sortuu helposti, jos me ei niin kuin koko ajan kontrolloida, että pysyykö se kasastossa. Niin ne on kaikki sitä vanhaa maailmaa ja ne ei toimi, koska ne vaatii sitä, että me niin kuin valehdellaan tai jotenkin kontrolloidaan muulla tavalla sitä hommaa. Että nyt tässä ajassa niin kuin kaikki valheet tulee esille
ja kaikki tulee näkyviin. Ihan sama, jossain vaiheessa tulee. Niin tavallaan mun mielestä on tosi ihanaa, että meillä on tämmöinen porukka ihmisiä, jotka tekee näitä henkisiä videoita. Ja säkin autat ihmisiä ja teet tuollaista niinku... No mun mielestä ihan ylipäätään sun videossa se heti alku, kun sä nyt löysit sen rummunkin ja rummuttelet siinä alussa, niin se jo itsessään siitä huomaa, että sä pääset semmoiseen hauskaan tilaan sen jälkeen. Joo, eli se auttaa poistamaan sitä 3D:tä. Eli se, kun rumpu resonoi, niin Mikko, mekin ollaan oltu siis samoissa näissä kahunapiirissä. Se tulee kahunalta Lemuriasta, tulee se rumpu, ja siitä tosi moni tunnistaa meikäläisen. Se on aika jännä juttu, että se on ruvennut heti tuntumaan, niin siis semmoinen, että moni saa siitä tuntumaan, ja siitä muistaa sitten nämä kahunaajat ja kaikki tämmöiset sitten siinä. Ja mä todellakin sillä rummulla, niin mä käytän, että poistaa tämän 3D hyvä paha illuusio maailman. Eli mullahan se nyt se hyvä puoli ollut aina, että mä en välitä yksinkertaisesti paskaakaan siitä, että mitä minusta ajatellaan tai mitä minusta tuumataan, että sillä ei ole niinku mitään merkitystä meikäläisellä, vaan mä tuon aina on tuonut omaa juttua suoraan omasta valostani, ja mä oon todella suora, todella somessakin osa, siis mä oon niin suora, että siihen moni triggeröityy, ja mä tahallaan teen sitä, koska se on fakta, että niin mitä suorempi mä oon, kun mä tuon sen täysin suoraan, niin sieltä vasta-argumentit niin kuin tippuu tavallaan pois, ja se ärsyttää ihmisiä todella paljon, ja ne sytyttää sitten sen sielun tulen, ja silloin se ihminen lähtee entisestään avautumaan, ja mä tämän tiedän, niin mä ihan tahallaan ärsytän ihmisiä sen takia, että ne ärsyntyy, ja sitten niiden sielu tuli alkaa polttamaan niitä illuusioita, hyvää paha illuusioita, mistä moni on. Ja tämä on nyt todella erinomainen tilannehan mulle on, että mä oon tosi paljon videossa korostanut sitä, että kun mä tuon suoraan, siis valosta siis todella suoraan ne jutut, ja se todellakin on tosi rankkaa ja huimaa menoa, niinpä mulle kaikkein tärkeintä, että kun on näitä justissa, jotka toimii sitten niin kuin enempi näissä, niin kuin sanotaanko, tämmöisissä usko hyvää paha jutuissa ja kaikissa tämmöinen mustamaakin, valomaakin jutuissa, ne ei toimita näillä tasoilla millään lailla, mutta nämä on mulle tärkeimpiä valotyöläisiä. Eli mä arvostan näiden omaa valotyötä enempi kuin omaa itteeni. Koska jos tulee liian suoraan meikäläisen näppeihin, niin se on järkytys se homma, kun sä avaudut sitten sieltä kosmoksesta katsoa sen, että koska sieltä tulee silmille vuosimiljoonien pahat jutut niin sanotusti. Eli se pitää oppia ymmärtämään ensin näitä erilaisia eri ulottuvuuksia, eri aspekteja, eri juttuja, New Agea, kristinuskoa ja kaikkea tämmöistä, koska ne on kaikki illuusiota. Eli ne on kaikki sielottomien voimien usko-ohjelmia. Ja tämä järkyttää siis monia. Ja näiden parissa työskentelevät ovat mulle äärimmäisen tärkeitä. Tärkeimpänä pidän kuin omaa työtä, koska sitten meikäläisen jutut on jokaisella opittavissa ja ymmärrettävissä näin, niin suhteellisen helposti ongelma on se, että irti päästö näistä vanhoista usko-ohjelmista. Ja tässä tätä työtä tekee sitten todella iso joukko. Ja vaikka ne siellä aina välillä sanoo, että Sampo Mustamaakin ja kaikkea tämmöistä, nämä on todellisuudessa niin. Nytkin tuolla oli sitä keskustelua taas näin, niin mä voin sanoa, että niin, rehellisesti, niin muistaakseni se toi noin meikäläisen kassaan vuostuloa 1 500 € tämmöinen. Sen verran hyvin ne mainostaa meikäläistä siellä. Eli kun mä olin aikoinaan alkoholisti elämää asuinta juopo elämää, mikä pahasti meni valonoidat katkaisemaan, niin minun oppi oli sieltä, että Sampo, muista se, minun silloin kantakapakan pitäjä sanoi, että Sampo, muista se, että mainosta se on huonokin mainos. Eli tämä on todella tärkeää työtä, mitä nämä tekee, koska sieltä sitten niin porukka, se, että kellekään se riittää, niin sanotut nämä hyvä paha jutut ja kaikki tämmöinen näin, niin ne sitten lähtee, tulee sitten, että hei, mä voin ottaa sulta ajan, niin aukaise minut siihen luo ja ymmärryksiä ja näin poispäin. Eli sieltä tippuu jatkuvalla syötöllä, eli tämä on todella äärimmäisen tärkeää toimintaa. Ja ihan sama nytkin, kun tulee tuo stuppi, tulee meille pressaksi tuossa näin, niin voi sanoa, että niin, no en käynyt itse äänestämässä, mutta olisin käynyt äänestämässä, jos olisi ollut tiukka tilanne, että mitä hullummassa maailma menee, niin sen parempi se on meikäläisen bisneksille niin sanotusti sitten siinä. Että se on ihan selvä homma. Eli, kaikki, joka ikinen sieluolento,
tekee siis ihan äärimmäisen tärkeää valotyötä, täysin yhtä tärkeää. Kaikki tekevät, kaikki ovat täysin yhtä tärkeää. Oli poliitikko, oli ihan sama, minkälainen päälle meni, että ongelma on nämä sieluttomien voimien usko-ohjelmat, hierarkkiset usko-ohjelmat, mitkä ovat pyörineet ja pitäneet näitä valtailluusioita, uskoillusioita, hyvää paha illuusioita aivan liian pitkään pystyssä sitten siinä. Ja me puretaan sitten niin kuin näitä illuusio-ohjelmia sitten todella paljon. Eli me ei sinällänsä toimita niissä niin kuin tämmöisissä nää, niin tällä sivustolla niin ei toimita millään lailla sitten, enkä mä toimin niin kuin näissä niin sanotusti näin fyysisesti täällä 3D:ssä niin kuin juurikaan. Esimerkiksi nyt on jännä juttu tuossa ollut, mitä itsekin ihmetellyt, että kun mä yrittänyt näitä sotajuttuja katsoa tuolla, niin mulle tulee joku Arsia Cruise ja se Mimmi, mikä nää, niin tämmöisiä viihdejuttuja tulee, että en mä löydä näitä sotaenergiaa tällä hetkellä niin kuin mistään tältä aikalinjalla, missä mä itse menen tällä hetkellä. Että tää on vähän niin kuin aika semmoinen, eikä näitä hyvää paha juttuja eikä tämmöisiä, niin ei niitä tule vastaan, jos et lähde itse ihan etsimään sitten siinä. Että en niin kuin reagoi meikäläiselle, että pikkusen niin kuin toisissa jutuissa niin kuin mennään ja vähän niin kuin tuolla ymmärryksen linjalla ja rakennetaan sitä niin kuin tulevaisuutta pikemminkin, sitä päin katsotaan sitten tuolla. Että se on sinällänsä, että nämä on jäänyt nämä niin niin kuin täysin tämmöiset hyvää paha jutut ja tämmöiset, mitkä täällä pyörii, uskojutut, esimerkiksi valtiojutut, että pitää Suomi pelastaa ja kaikki tämmöiset, niin ne on niin kuin vähän menneen talven lumio jo sitten siinä, että niin ne päättyy kaikki päättyy romahukseen sitten siinä, ja me keskitytään lähinnä siihen, mitä sen jälkeen sitten tapahtuu sitten siinä. Joo. No joo, mäkin itse katselen jostain Instagramista tyyliä jotain kettuvideoita siellä. Joo. Tai tämmöisiä. Mä jotenkin olen itse huomannut, että se, että jos tässä nyt ehkä niin kuin vähän oireillaan itse kukin sitä, että kun se, miltä se tuntuu, kun mennään sinne vanhaan maailmaan, jos sä pystyt välillä käymään siellä sisäisessä maailmassa ja olla siinä omassa flow-tilassa ja tehdä niitä kivoja juttuja tarpeeksi paljon. Ja sitten kun sä käyt siellä niissä vanhoissa tavoissa, niin kyllä se huomaa. Siis se harmittaa niin paljon, kun tavallaan taas niin kuin lankesi sinne vanhoihin tapoihin. Ja nämä on niin kuin pakko ymmärtää, että nämä ei ole mitenkään, nämä on niin kuin jokaisen henkilökohtaisia omia prosesseja, mitä jokainen itse käy. Ja sitten jos siitä alkaa, niin kuin, ja se on valitettavaa, että no, meillä ei ole pitkään aikaa ollut tervettä maskuliinisuutta täällä meidän heimossa, meidän Suomen yhteisössä on nyt vasta niin kuin rakentumassa semmoinen vähän niin kuin terveempi piiri pikkuhiljaa, kun ihmiset lähtee pois sieltä vanhoista energian piireistä, niin se tavallaan on aika turvaton tila, kun ei ole ollut niitä turvallisia maskuliineja esimerkiksi. Eikä, että tavallaan meillä on ollut niin epätasapainossa se energia niin pitkään, semmoisessa koko ajan niin kuin selviydytään, koko ajan niin kuin ollaan vähän niin kuin jalat ilmassa, että ei olla siinä niin kuin omassa voimassa. Niin nyt tavallaan, kun me aletaan pikkuhiljaa tuntea sitä omaa voimaa tuossa, niin se on vähän pelottavaa, kun ei olla niin kuin totuttu siihen, kun on niin korkea värähde, kun meitä on koko ajan niin kuin kontrolloitu jostain suunnasta. Kyllä, ja se on siinä nimenomaan se, että jos meikäläiseltä ottaa ajan, niin se pelkoaspekti, niin se jos pääsee sekoittumaan sitten näihin, kun mennään näihin sieluttomien voimien ulottuvuuksiin, niin se sitten alkaa sotkea tosi paljon, ja se, jos ei ole valmis irti päästämään näistä entisistä usko-ohjelmista. Eli tähän tulee tämä maskuliisuuspelko, tai maskuliisuusongelma, niin todellisuudessa se on äitimaassa, että se on niin sanottu feminiininen, se on kaikki niin kuin tämmöiset vampyyrijohtajat, kaikki tämmöiset, ne on feminiineja sitten tuolla, Elisabeth toiset ja kaikki tämmöiset niin sanotut korruptoidut rakolinjat. Mutta niin tämä maskuliinisuuden, mikä sä sanoit, että miksi se on sitten korruptoidun, niin se menee Maldekkiin sitten siinä, että mä oon sinne tehty paljon putseja ja se on sieltä on tullut tänne ja se on ollut jo ihan käytännössä Orionin ajoista, kun täällä tämä tapahtui tämä
turanatorin räjähtäminen siellä, mutta tämä on äitimaahan heijastuu tosi paljon nämä Maltec-ohjelmat, eli siellä on kanssa ollut tämä Rothschildin poppo ollut sielläkin pyörittämässä näitä 3D-juttuja ja kaikkea tämmöistä, tämä sama vampyripoppo, mikä on nyt yrittänyt täällä kaapata sitten sitä valtaa, tai pyrkii pyristelemään vielä vallassa sitten tuossa eri ohjelmilla, mutta se jo juontuu jo, siis se ei ole pelkästään äitimaa, vaan se on tosi pitkä linja sitten siinä. Ja tästä on tosiaan sitten se irtipäästö, niin se on kovaa hommaa sitten, että se ei helpotu. Ja mullakin itselläkin, kun mä pyöritän nyt toiminimellä, ja kun eletään kuitenkin sitten tässä 3D-maassa, eli joutuu käyttämään sitä rahaa, niin se on siihen paluu vanha, niin siis sanotaanko näin, että joku firman laskun maksaminen, niin on se ihan yhtä helvettiä. On se ihan yhtä helvettiä, eli se on joku, sä jouduttiin, se on tosi hankala joku pankkiohjelma aukasta, ihan ja katsoa, että hei paljon mulla on rahaa tilillä, kaikkea tämmöistä, niin se on aivan älyttömän hankalata, että kun meikäläinenkin koko päivän, kun pyörii tuolla kosmoksessa ja niin sanotussa flow-tilossa ja nautiskelee, niin se laskumaksu, niin on se hankalata näin. Että, niin, ja sitten kun mä tykkään raveja ja uhkapelejä pelata, niin nyt esimerkiksi eilen oli näin, niin nippanappa saa ravitilille laitettua niin kuin sitten rahaa. Eli se rahan käyttö niin on niin, todella hankalaa, että kun mä niin kuin tavallaan sen niin kuin tuohon joulukuulle, niin siirryn ihan niin, että kosmoksen hauttuu sen rahan käyttönä, että niin suoraan sanottuna, niin sitten kun 3D:ssä pitää jotain ihan tämmöistä perusjuttua tehdä, niin on hankalata. On se hankalata sitten siinä kyllä. Se on ihan selvä homma. Kiitos EP:lle lahjoituksesta. Taisi olla meikäläisen ensimmäinen lahjoitus. Kato, se alkaa tulla näitä, että kun ollaan kultalinjoja putsattu, niin sinne se alkaa flow, mikä kuulee nyt valumaan sitten sinnekin päin. No, mulla on itsellä, mä oon huomannut nyt, tässä ei ole tarvinnut kuin itse vaan jutella ihmisten kanssa, niin niillä on yhtäkkiä ruvennut tulemaan jotain yhteydenottoja ja kaikkea. Että nyt on melkoiset energiat, että me ihmiset, ketkä niin kuin toimitaan YouTube-kanavina ja tavallaan aika hauska sana, YouTube-kanava, että mehän ollaan niin kuin tietyssä mielessä myös kanavia sitten muille ja mun mielestä se, mikä meistä tarttuu, on se meidän energia. Ja eihän meidän energia valehtele, mutta jos niin kuin mä haluan nyt tuoda tämän vaan pöydälle, sori vaan kaikki, ketkä tunnette mut, mutta mä en ota mitään puolia missään. Ja se on mun oman kanavan niin kuin podcastin nimi on Harmonian lähteellä, niin mä vähän haluan tuoda semmoista ihmisten jalkoja maanpinnalle, että jos joku on nyt mennyt jotenkin tunteisiin jollakin, niin se valitettavasti se on jokaisen oma asia niin kuin nyt niin kuin miettiä sitä, että mitä toi ihminen, jota mä en tunne ensinnäkään, niin ehkä silloin itsellä vaikka, niin kuin esimerkiksi Sampo, mä en tiedä, mä en tunne sua, mutta mä voin itse sanoa, että mua on ainakin kiusattu lapsena, ja jos vähäkään joku ihminen nyt menisi mun ihon alle, niin se vaan on merkki siinä, että mulla on jotain vielä työstettävää. Sehän siinä on, eli itsekin tiedän sen ihan aina, eli nämä, ketkä aina huutelee, että Sampo musta noita, niin ne peilaa oma itsensä, eli ne on näissä Arhonien ohjelmissa aina, eli siellä ei ikinä puhu se sielu, vaan se ohjelmointi, mikä on sitten tullut näistä eri uskotaajuuksista, mitä he on lukenut, opiskellut, mitä te heillä on joku kertonut tai tämmöistä, eli se perustuu aina kaikki meikäläisen jutut siihen tosiaan, että mä pistän itse näkemään, että minun juttu ei ikinä tarvitse kenenkään uskoa, vaan pääsee aivan itse katsomaan. Joo, mä haluan vielä pikkasen sanoa, että mä en silleen sano, mä en ole mitenkään sun puolella, mä en ole kenenkään puolella tässä asiassa, vaan mä niin kuin, jos tämä asia nyt, jos on joku asia, mikä pitää selvittää, niin voitteko selvittää sen keskenänne, se ei kuulu tänne niin kuin ihmisten, siitä ei tarvitse niin kuin vastareaktiona tehdä niin kuin samanlaista mylläkkää, mitä siitä on nyt jo teidän, jos on tapahtunut jonkunlainen häpäisy tai jonkunlainen julkinen häpäisy, niin se, ei sitä tarvitse häpäistä niin kuin lisää sit toisiin ihmisiin, että nyt tämä on niin kuin sitä vanhaa maailmaa, nyt pitää niin kuin ruveta itse niin kuin muuttaa nämä asiat, niin kuin, että niin kuin sopikaa keskenään nämä asiat, ihan oikeasti, aikuiset ihmiset. Siellä on paljon sitä näin niin mylläkkää siinä, kun todellakin, koska tämä työ, mitä teen ja tehdään tuolla porukalla, niin
se muuttaa kaikki, eli se on ihan puhdasta, mutta se laittaa prosessoimaan nämä ihmiset omalla tavallaan sitä, eli siitä ei kannata niin kuin, ottaa mitään ressiä tai paineta. En minä reagoi niin kuin näihin millään lailla ikinä koskaan, koska mä oon niin vahvasti omassa voimassa, mulla on ekokunnossa ja kaikki nämä, niin ei minua kiinnosta, mitä niin kuin nämä muut sanoo tai tämmöistä, koska mä tiedän, että ne mainostaa minua. Eli se on vaan ihan hyvä juttu. Eli ihan kaikki kelpaa, että niin, ei mulla ole mitään ressiä eikä mitään ongelmata kenenkään kanssa. Ja jos sitten tulee niin kuin tuolla kun somessa, kun pyöritään nämä, niin mä blokkaan kaikkia omista ryhmistä, mä poistan, koska tämmöiset ihmiset nämä, niin ne ihan rehellisesti sanottuna menee entistä sekaisemmin. Eli se on ihan turvallisuusjutun takia, koska me toimitaan niin avoimissa ja hurissa jutuissa, että niin, mä poistan ne ihan suoraan nämä niin, ryhmistä, jos mä huomaan, että hei, tämä kaveri ei nyt ymmärrä, että missä niin kuin mennään. Eli ihan sen oman turvallisuuden takia, koska ne voimat, mitä me työstetään nämä, niin on semmoisia, että mitä harva ymmärtää, ja ne on sitten, jos niitä ei ymmärrä, niin ne vie mennessä ja sitten isoja ongelmia sitten siinä. Eli ihan sen takia mä poistan ryhmistä sitten nämä, niin että en mä siellä niin omissa ryhmissä, missä toimitaan nämä, niin mä en kato yhtään siellä, että jos siellä tulee sitten näitä hyökkäyksiä, niin mä poistan, että tulevat sitten katselmuksen kautta, niin avaan jokaisen, niin sitten pääsee takaisin, niin se sitten se ymmärrys sitten löytyy, kun pääsee itsekin katsoa sieltä luojalähteestä. Täältä tuli hyvä kommentti Nitalta, että eiköhän meillä kaikilla riitä työstettävää tällä matkalla. Kyllä kuule riittää, ja meikäläisillä riittää kansana, että se on ihan varma homma näin. Niin Joo, mä halusin vielä tästä, kiitos Alpo Ruusulle, että satelee näitä lahjoituksia, kiitos. Ja se on tosi kultakanavat kiva, auki. Kiva juttu, mä itse asiassa halusin siitä vähän puhua, koska siis nämä niin kuin arhonit, niin hyvä kun sanoit, koska mä itse asiassa, mulla on itsellä vähän omaa mielenkiintoa niihin kohtaa kanssa, koska mä oon itse pelannut joskus semmoista peliä kuin Age of Conan, tiedätkö sen? Joo. Siinähän on siis semmoinen, se peli perustuu siihen, että sä alat pelaa sitä peliä silleen, että sä oot orjalaivassa ja se orjalaiva haaksirikkoutuu ja sit sä rantaudut jonnekin mestaan. Ja sit sulla on semmoinen niin kuin orjan leima tuossa sun jossain iholla, ja se on niin kuin kirous. Ja se nimi on Mark of Acheron, joo. Eli tämmöinen arhonien merkki. Ja se on, sitä voi sanoa pedon merkiksi. Ja se, mitä se sitten tarkoittaa tässä meidän oikeassa elämässä, niin jokainen voi spekuloida sitä omalla tavallaan, mutta mä siihen menen. Mutta se, mikä siinä on tosi mielenkiintoinen, on se, että tämä koko pelin ideologia ja tarina perustuu Kalevalaan. Eli se peli ja se koko kirja, mihin nämä kirjoihin perustuu nämä pelit, nämä Conan Barbarin tarinat, niin ne on ihan Kalevalasta niin kuin inspiroitu. Ja siellä on tosi paljon suomalaisia mainittu. Ja mä ajattelen, että ylipäätään tämä niin kuin Suomen historia ja tämä niin kuin tieto, se, että meillä ei ole juuria tuolla maassa, me ei niin kuin tiedetä meidän historiaa. Niin kuin sitä voimaannuttavaa historiaa. Me tiedetään vaan se uhrihistoria, että me ollaan oltu sodassa. Mutta siellä on niin kuin paljon semmoista mielenkiintoista niin kuin siinä pelissä semmoista, mikä on avautunut mulle myöhemmin myös, että tämä on niin kuin ihan kalevalaista, niin kuin tämmöistä kansantarinaa. Niin mulla tulee susta, mä tein vähän ton logon ja ton meidän thumbnailinkin semmoiseen vähän Sampo-henkeen, että siinä vähän saatais Samposta esille semmoinen valopuoli esiin, että kun nyt on näitä arhonienergioita muutkin ruvennut tuntea Samposta, niin myös se, että kun sussa on semmoinen, huomaa sen luonnonläheisyys ja sitten sua on ilmeisesti hyvin paljon niin kuin jotenkin kiehtoo toi semmoinen kansan perinne, vähän se niin kuin vanha tämmöinen, miten mä sanoisin, eikö ole olemassa jotain tämmöisiä niin kuin ihan keskiaikatapahtumiakin, missä sä oot käynyt ja tällaista? Joo, Hämeenlinna, totta kai me tehdään paljon yhteistyötä Tarotpodin kanssa ja keskiaika merkkinäthän täällä on päätapahtumaa sitten siinä. Eli mähän olen ollut ihan sama Sampo Kalevalassa ja minusta tehtiin se kone ja mä muistan, kun mä irtosin tästä Arhonien koneesta,
kun mä lähdin, irtosin ja lähdin tänne syntymään tänne äitimaahan. Ja syy, miksi porukka aistii minusta näitä arhon energioita, ne on se, että arhonit tekevät niin sanotun mustapeilijärjestelmän, eli kun ne lähtee tuomitsemaan minua, niin ne näkee sen mustapeilin ja ne peilaa itsensä siihen mustapeilijärjestelmään. Ja tämä on niin kuin arhonien tarkoitus, että porukka luulee sitten näin, kun ne elää siinä arhonien illuusiossa, kun ne lähtee tuomitsemaan meikäläisen, niin arhanit käyttävät tämä energiaa, ne ohjelmoivat, pitävät siinä ohjelmoinnissa, että porukka luulee, että Sampo on musta noita, ja eivät sitten lähtisi tänne näin niin Sampon katselmukseen, että eivät sitten, niin kuin arhanit saavat piettyä siinä hyvä paha illuusiossa nämä, niin se johtuu siitä, että moni tuntee tätä arhon energiaa, että ne peilaa itsensä meikäläisen valoon. Eli tämä on aivan niin perusjuttua, ja täällä tosiaan tämä Kalevala, kun viittasit tähän pelliin, niin me ollaan oltu niin Orionissa, niin eri tuolla galakseissa niin sanotusti piratteina, ja ollaan oltu myös sitten nämä niin merirosvoina täällä, niin kuin, täällä äitimaassa on piraattieläimiä meillä paljon, ja me tunnetaan jo näistä ajoista sitten niin kuin toisemme. Tunnistetaan todella, todella paljon sitten, tunnistetaan toisemme sitten sieltä. Ja tämä on sitten, niin siellä on sitten näissä, kun ollaan oltu näissä edellisissä elämissä, kun kaikki on yhtä, niin näihin eläimiin niin mennään näissä katselmuksissa todella paljon, kun kytketään itseä takaisin näistä illuusioverkoista, niin kytketään tuohon äitimaan kristalliverkkoon. Ja sitten esimerkiksi monet tämmöiset, kun mulle tulee paljon vaativia syöpähoitoja, niin ne menee tämmöisen. Eli esimerkiksi voin sanoa, että yhdellä asiakkaalla oli tuo jalka amputoitu äärimmäisellä kivulla, ja hän oli jäänyt jumiin tuonne näissä merirosvoeläimissä, ja hänellä oli syöpä sieltä levinnyt, niin tämä elämä poistamalla, puhdistamalla ja sitten tämä arhonen repimä radioaktiivisia tai repimä radioaktiivisilla taajuuksilla repimä ulottuvuusverkko kiinni ja valohoidot päälle, niin kaverina niin syöpä oli siinä. Eli se lähti parantumassa siinä. Tämmöistä on se kosminen työ, mitä mä teen sitten niin kuin asiakkaiden kanssa sitten tuossa. Eli juuri näihin, esimerkiksi näihin tässä, mistä tämä Conan Barbaria. Conan Barbaria kertoo Atlantiksen uppoamisen ja sitten tämän nykymaailman synnyn välisestä ajasta sitten hyvin paljon. Ja siellä ollaan kanssa seikkailtu ja näihin mä sitten vien asiakkaita kahtomaan riippuen, mitä se asiakkaan valo haluaa näyttää. Eli se riippuu aina täysin, että mitä se asiakas itse lähtee sitten tutkimaan ja sitten mä autan siinä sitä sillä matkalla, että kun siinä tulee vähän kysymyksiä, että minulla on aivan absoluuttinen ymmärrys, eli se, että sitäkään en peittele mitään lailla, eli mä ymmärrän kaiken, minkä mä näen, tunnen ja niin sanotusti kuulen halki ajan ja paikan, eli se on aivan se, että niin, tämä niin kuin nyt ollaan todella paljon tuolla meikäläisen sivulla niin kuin keskitytty siihen, että asiakkaat hoitaa itse itseään, että mä pistän ne vaan kysyä, jos siellä tulee joku ongelma, niin pistävät mulle viestiä, niin mä pystyn heti vastaamaan, että hei, kokeilepa tämmöistä juttua tuossa ja tämmöistä juttua siinä. Eli näin mulle jää omaa aikaa sitten omiin projekteihin sitten muihin ja tällä tavalla, että niin mä en sillä tavalla, monet asiakkaat haluaa tilata multa ja minä sanon, että et saa aikaa, että sun pitää ensin tuoda näitä omia valo-oppeja ja hoitaa itse itseäsi tai jotain kaveria, että sä pystyt siihen, että mä sitten viesteillä auta siihen, että ne kuuluu tähän vuosimaksuun, että multa voi kysyä sitten neuvoa, että niin en ota niin kuin sillä tavalla niin kuin jatkuvasti, joo, ota multa aika, vaan kaikki pyrin pyörittämään tällä vuosimaksulla, niin mä pystyn sitten auttamaan mahdollisimman montaa sitten siinä. Tämä tuli hyvä kysymys, vähän liittyen tuohon merirosvoelämään. Mitä mieltä Sampo on mintakalaisista, jotka kuuluu Orioniin? Mintakalaiset ovat kanssa näin, niin se koko Orionin näin, niin systeemi ja koko galaksihan on niin arhonien mädättämä ollut. Mutta nyt eletään sitä aikaa, että esimerkiksi tänne on niin ammuttu alas Pleiadi-alus, mitkä Pleiadihan aikaisemmin ollut sieluton rotu, ja siellä oli näin sielullisia Pleiadi-olentoja, että näiden kanssa on työskentelty erittäin paljon, ja tällä hetkellä Sampo on erittäin paljon kiinnostunut ja katsoo, että onko siellä mintakalaisia ja mitä rotuja tulossa nyt läpi ulottuvuusverhoin, eli tämä on tällä hetkellä semmoinen, mitä erittäin paljon tarkkaillaan ja työstetään sitten tuolla kosmoksessa, koska
se on, tilanne on se, että meillä on älytön alusliikenne, eli ehdottomasti suosittelen Johanna tarkkailemaan tätä, eikä missään tapauksessa niin kuin lähteä tuomitsemaan. Esimerkiksi kun meikäläinenhän on paljon toistanut sitä vuosikaudet, että joo, ne on arhonien korruptioimia, joo, ne on arhonien korruptioimia, ne on sieluttomia rotuja ja kaikkea tämmöistä, ovat olleet, mutta niitä on putsattu ja niitä on kytketty näiden maailmoja takaisin tähän kristalliverkkoon, eli minua kiinnostaa erittäin paljon, että onko siellä sieluttomia vai sielullisia olentoja. Ja tällä hetkellä näyttää sille, että kun tämäkin, minkä ampuvat tänne Hämeeseen alas nyt tuo aluksen tuossa viikko sitten, niin, semmoinen homma, että siellä on ollut sielullisia olentoja todellakin, eli eletään erittäin mielenkiintoisia aikoja. Eli kannattaa ehdottomasti Johanna luottaa omaan valoosi ja siihen omaan tuntemukseen siinä, eikä missään tapauksessa esimerkiksi usko meikäläistä, jos meikäläinen sanoo, että mintakalaiset ovat jotain niin kuin arhonia mädättämiä, koska tällä hetkellä tilanne on se, että ne ovat olleet, mutta tällä hetkellä näyttää silleen, että sieltä on tulossa paljon porukkaa esiin ja näillä on sielu sitten näillä kavereilla. Eli todella mielenkiintoisia aikoja eletään, että sitten tämän liittymän kanssa. Eli tällä hetkellä tämä on niin kuin se pinnalla, mikä meillä on tuolla tutkimuksen aiheena kyllä sitten. Joo. Paljon. Joo, toi on mun mielestä myös mielenkiintoinen sille, ehkä tämä aika vähän paasaan tästä, mitä nyt on tapahtunut tässä lähiaikoina, tämmöistä vähän draamaa, mikä ei itseä mitenkään tartu, niin vähän puhdistan vähän tätä vielä, että mä haluan vaan sanoa, että se kaikki semmoiset vihakohtaamiset, mitä helposti tuodaan meidän eteen, tai joku tunnekohtaaminen jonkun tietyn ihmisen kanssa, niin se on vaan meidän omaa sitä niin kuin rakkauden puutetta siinä tilanteessa, jos siitä tulee semmoisia, ja se on nimenomaan rakkautta meitä itseämme kohtaan. Että mä ajattelen, että niin kuin me voidaan niin kuin kohtaa näitä hankaluuksia ja tämmöisiä nyt näiden muiden peilien avulla. Ja mä ajattelen, että Sampo nyt varmaan on toiminut vähän semmoisena mörköpeilinä tässä joillekin ihmisille. Ja meillä on itsellä sama, että mekin ollaan sit peileinä muille. Että meillä on niin kuin tämmöinen videoiden tekijöiden verkosto tässä, niin me vähän niin kuin kaikki peilataan toisiamme. Ja mä sanon tämän suoraan, mutta silloin on olemassa ihmisiä, ketkä on vähän nyt tässä ajassa ehkä omassa voimassaan. Ja sitten kun on moni, ketkä on niin kuin tietyssä asemassa. No mä en tykkää sanasta asema, mutta kun se asema voi tarkoittaa vastuuta myös, että kun me ollaan vähän niin kuin kuitenkin sit vastuussa siitä, mitä me puhutaan, mutta ei me niin kuin silleen kontrolloida sitä. Mutta me tiedetään, että sillä on iso vaikutus, meillä on iso vaikutus isoon määrään ihmisiä, kun me täällä höpötellään. Niin siinä on myös se, että sit voi olla, että vähän tulee semmoista vastakkainasettelua helposti, koska siellä on melkoiset voimat täällä hyviäkin joukoissa. Ja se, että onko nyt näiden hyvien joukoissa oleva joku tyyppi hyvä, niin se on just, me itse niin kuin tavallaan sorrutaan siihen hyvä-paha luokitteluun. Ja on olemassa pahaa, ei siinä mitään. Mutta tavallaan, jos jollakin nyt vaikka sattuisi olemaan jotain pahoja entiteettejä tässä niin kuin vaikuttamassa meidän puheisiin, niin se, että me kohdataan ne ihmiset rakkaudella, niin me tullaan niin kuin sillä valolla puhdistaa. Meidän on ihan turha lähteä ollenkaan niin kuin parantaa näitä tilanteita sillä vanhalla energialla. Ja mä halusin ottaa tästä EP:lle vielä. Kiitos. Kiitos paljon. Se on, kato, nyt on nämä kultataajuudet, on, kun niitä on kasa putsattu, niin ne nyt alkaa, Mikko, sinnekin valumaan ihan selvästi sitten siinä. Mun se piti sitä mintakasta sanoa vielä sen verran, että siis mä oon itse nähnyt elämän ehkä mintakalla, ja se oikeasti siis mä näin, kun sinne mä oon ollut tämmöinen reptiliaani vesimies. Kanttiin käydä katsoa se Aquaman-elokuva muuten, se uusin. Joo, minä olen katsonut sitä. Mäkään olen siis käynyt katsomaan, mä olen katsonut ne kaikki aikaisemmat, että ne on kyllä just, jos haluaa vähän Atlantista niin kuin mässäillä, niin siellä riittää sitä. Niin mä olen nähnyt siis, kun mä olen ollut semmoinen prinsessaa suojeleva soturivesimies, ja sinne hyökkäs siis joku tämmöinen tosi voimakas ulkoplaneetan kansakunta, ja ne tappoi meidät kaikki, ja orjutti meidät ensiksi. Sitten kun ne tappoi sen prinsessan, niin sitten sen jälkeen alkoi hirveä mylläkkä ja kaikki periaatteessa. Me oltiin niin paljon heikompia, ettei me sitten niinku pärjätty. Mutta mä olin jotenkin sitten itse ollut, ainakin siinä omassa näyssä, niin mä olin ollut tämmöinen
niin kuin vähän isompi kokoisempi kuin muut, niin mä olin sitten niin kuin päässyt karkuun sieltä ja selvinnyt. Ja mä olin sitten niin kuin elänyt siellä maan pinnalla, että mä jouduin evakkoon niin kuin saarelle. Ja siellä oli sitten niin kuin eri rotuisia tyyppejä. Että se on aika mielenkiintoinen, että voisiko olla, että se Mintaka on ollut myös tietyssä mielessä tämmöinen niin kuin evakkopaikka, mistä ehkä ulkoplaneetoilta on myös ihmiset tullut sinne asumaan, ne, ketkä on jäänyt henkiin, koska se jotenkin niin kuin tuntui, että siellä oli yksi ainoa rotu, joka niin kuin tappoi kaikki sukupuuttoon melkein henkiheveriin ja niin kuin tavallaan tuhosi niitä planeettoja siellä. Joo, siis se on ollut siis tämä Black Goo, eli arhonit, eli se on niiden tämä Black Goo, ja ne on tehneet kaikista roduista, eli siellä on se ollut se yksi voima, eli tämä arhoni, mikä pyörittää tätäkin planeettaa pinnalla, niin se semmoinen, että niin, tämä on ollut tämä Orionin Tyranator on siinä ollut, ja siinä on sitä sanotaan unholisiksi, eli siinä on 6 eri tämmöistä niin kuin, rotua, mitkä ovat siis täysin sitten kytkeneet itsensä näihin arkkeihin ja alukseihin, ja nämä on ollut aikaisemmin kanssa tämmöisiä valosieluja, mutta sitten kytkivät itsensä koneeseen, ja nämä tunnetaan täällä uskoissa parhaiten niin kuin arkkienkeleinä, ja meillä on kaikilla näitä kokemuksia, kun me ollaan kytketty siihen erillisyyteen, siihen koneeseen, mikä tapahtuu nytkin niin kuin uskon kautta, mengele lääketieteen kautta, ja mihinkä ihmisistä halutaan, nämä arhonit haluaa meistä robotteja, eli edelleenkin täällä äitimaassa, ja se on semmoinen homma, että niin, tämä Mintaka on ollut just tämmöinen turvapaikka, että lähdetty pakkoon, siis ei, tällä kertaa ei pakko piikityksiä, vaan kytkemistä tähän niin, valtavaan AI-järjestelmään, mikä täällä tunnetaan kellona. Eli se on kellokoneista aika. Eli Arhonien aikajärjestelmä on. Eli tämä kello, kun sä uskot tähän rannekelloon täällä, niin jos sä siihen uskot, niin sä oot täysin kiinni. Onko se just se Sampo? Ei, siis joo, tavallaan on, joo, se on sitä Sampo-kellokoneistoa, eli se Sampo-ohjelma, minkä ne on kopioinut, niin on paljon sitten näitä sotaohjelmia, kaikkea tämmöistä nää, eli tuollahan pyöri alkuaikana, kun mä tulin julki, oli taajuudet sitten aivan erilaisia, niin nämä arskathan pisti näiden eri sähkötaajuuksien, keinoälytaajuuksien kautta niin sanotun neka-sammon liikkeelle näin, ja se oli meikäläisestä alussa aika huvittavaa, koska sillä tapaa sitten näki, että kuka erottaa niin kuin sen valosammon tästä nekasammosta. Ja tätä ohjelmaa nyt arhonit pyrkivät käyttämään koko ajan, mutta ne juuret sitten nämä niin tuhottiin. Eli todellakin olen, siis siellä oli tässä koneessa kiinni ja irtosin siitä silloin aikoinaan. Ja tämä Sampo-koneisto on myös sitä nimenomaan tätä, joka on tehnyt hyvinvointia ja kaikkea tämmöiseen, mutta se kellokoneisto on niin kuin se myllykoneisto, niin se on ollut valtava niin tämmöinen keinoäly, niin aikakone, eli mikä on rannekellona tunnetaan täällä, eli täysin sama, mikä tuli sitten unholisiksi mukana Tyreen tänne ja Babyloniaan sitten 4000 ennen Kristusta tällä aikalinjalla. Eli se on tullut monta kertaa aikaisemmin, eli tämä on niin kuin, tavallaan tuolla kosmoksessa ei niin kuin käydä tämä hyvä paha, tämä on ihan täysin illuusio nämä hyvä paha jutut, eli ne on arhonien illuusiota siinä, sikäli ovat tarjonneet siis aivan huikeita kokemuksia rakkaudesta, että ei niissä mitään pahaa ole sinällänsä. Mutta niin, tämä, mikä kosmoksessa on niin kuin semmoinen, jossa haluaa sanoa sota, niin termiä käyttää, niin se on sota-aikalinjoista on niin kuin kyseessä. Eli siinä ei ole mikään hyvä ja pahan taistelu, vaan se on kyse aikalinjoista. Eli onko äitimaan tämä luonnollinen sopian niin kuin tämmöinen syklinen aikalinja, äitimaa on yllättäen pyöreä, ja kun kaikki pyörii ja menee tietyissä sykleissä, niin se on niin kuin se luonnollinen aika ja niin kuin planeetaarinen aika, kun taas sitten arhonit tekevät sen korruptio, että pistää ihmiset luomaan näitä tämän kellokoneiston, tämän Tyranatorin kellokoneiston aikalinjoja, jotka ovat täysin sieluttomia, perustuvat niiden hyvä paha harhoihin arvoihin. Eli täällä on niin kuin äitimaassa on niin kuin semmoinen perus, jos haluaa lähteä tieteellisesti selittämään, niin tiedehän osaa selittää, että kaikki mitä on, niin se on niin värähtelyä, eri oktaavitasoa ja valoa. Sitten niillä on se pimeä aine, mistä ne on täysin pulassa, että mistä on kyse,
niin me ymmärretään se, että se on, kyseessä on luojan absoluuttinen rakkaus. Tarkoitan absoluuttista rakkautta. Arhanit pyrkivät koko ajan toiminnallaan päästä näihin luojan valotaajuuksiin, rakkaustaajuuksiin, mutta eivät pääse sinne, koska ne ei pysty tuntemaan. Ja sitten nämä, ne pyrkivät niin näillä ohjelmillaan arvottamaan sen rakkauden hyvää paha illuusioilla, erilaisilla aikaillusioilla, ja sen takia tekevät siis tässä, esimerkiksi kun me puhutaan tämän Blue Light-välityksellä, mikä on niiden päätaajuus, eikä tämän välityksellä voi todellisuudessa tuntea yhtään mitään. Ja niinpä arhanit tekevät illuusioita, ketkä näin kuvittelee, että jos sä et pääse siihen toisen kenttään ja sulle ei lupa mennä toisen kenttään, niin ne tekee, että okei, nyt siellä on Sampo, on nyt pahat energiat tuosta, välittyy tuosta Samposta. Tämä on täysin arhonien ohjelma tekemä illuusio sinne, koska rakkautta ei todellisuudessa pysty arvottamaan tätä absoluuttista rakkautta yhtään millään lailla. Niinpä kun tuollakin, kun piipittää jotkut keinoälyprofessorit, että nyt tulee keinoäly, joka pystyy tuntemaan ja jauhaa paskaa. Se on täys mahdottomuus. Eli yhtään mikään keinoäly ei pysty sen enempää tuntemaan, kun se tekellä se tietokone siellä näe. Että niin, ja arhanit pyrkivät tekemään sen takia ihmisestä robotin, että tulisi robotti, joka pystyy tuntemaan. Ikävä kyllä tämä ei tule koskaan onnistumaan, ja siispä joka uskoo näihin arhonien juttuihin, hyvää paha juttuja ja kaikkeen tämmöisiä, esimerkiksi Mengele lääketieteeseen, niin pistää näitä piikkejä koodaa itsestänsä robotin, jolloin se luoja yhteys näin, niin katkiaa ja tämä ihminen kuolee. Ja koska se ei pysty nämä konetaajuudet olemaan millään tavalla tuossa niin luoja lähteessä kiinni, koska se perustuu valoon ja absoluuttiseen rakkauteen ja sitten näihin kaikkiin taajuusmuotoihin. Joo, mä otan tähän loppuun, nyt meillä alkaa aika loppumaan, niin mä otan tähän kiitokset laskiaispullasta. Mä itse asiassa, mulla on yksi laskiaispulla jääkaapissa, mutta mä ostan jotain maitoa vaikka sen kanssa sitten. Ja sitten täällä oli hyvä, että kannattaa mennä savon kielen kurssille, näköjään ymmärrys heikko. Se on näin, niin se on erittäin hyvä näin, niin se on, mutta niin, tämä perustuu siihen. Meillä itse asiassa tämä on aika hyvä viimeinen kysymys, koska nyt on paljon purussa sitä, että niin, nämä kielijutut, eli että onko hyvää ja pahaa kieltä olemassa, kun tämä keinoäly pystyy lukemaan siis kaikki tämmöiset niin kuin englannin kielet, kaikki muut kielet. Mutta voin sanoa ihan rehellisesti, että niin suomen kieli on kaikkein voimakkain valokieli, ja sen takia suomen valosamaneista ja tämmöisistä noidista ja kaikista näistä, niin et sä löyvä mistään kirjoista ja kansista oikeastaan, kun tämä Kalevala on ainut, mikä tulee niin kuin esiin jotain kautta, koska suomalaisia pelätään, koska ne käyttää valokieltä, ja tämä Suomi on ensimmäinen maa, mikä on niin kuin syntynyt, kun äiti maa on alkanut syntyä, just tuossa, missä, mikä nyt tuossa planeetta, kun aika nyt nuo magneettikentät vaihtuu, niin tuo Islantikin kuplii tuolle, ja tuo Atlantiksen repeää se maa siinä, koko ajan syntyy nyt sitä uutta ymmärryksen äitimaata nyt tuolla, niin Suomi on ensimmäinen maa, mikä on syntynyt, ja tämä on niinku paras paikka tämmöisenä aikana olla ja kanavoida ja reissata sitten näin ympäri kosmosta, koska tämä värähtelytaajuus, niin et sä löyvä mistään, eli joku Egypti ja tämmöiset paikat näin, niin ne niinku pärjää sitten, koska Suomen värähtelytaajuudet on niin korkeat sitten siinä. Eli sen takia tälle syntyy moni kokemaan sitten näitä juttuja sitten tässä. Niin, eikä se tarvitse sille erillisesti ajatella, että meillä on niin kuin Suomessakin hienoja voimapaikkoja, mitkä on yhteydessä Egyptiin. Että me ollaan oltu ennen ihan semmoisessa sulassa sovussa, mutta se on ollut sitä vanhaa aikaa sitten. Siis on edelleen täysin yhteydessä, eli se menee päijänne linjaan ja se menee suoraan alas sinne ja se menee sinne Egyptin pyramideille. Mutta hei, me voidaan ottaa sun kanssa Sampo uudestaan sitten ajan kanssa, ja nämä on ihan mielenkiintoisia keskusteluja. Nämä varmaan vähän parantaa. Nyt hävisi ääni. Joo, mutta siis kiitos, kun pääsit vieraaksi. Ja otetaan sitten, jos tulee semmoinen aika, niin uudemman kerran. Ja ehkä me päästään joskus paikan päälläkin tapaamaan jossain tapahtumissa. Joo, eli kyllähän mä tapahtumissa kerran puhumassa. Eli nyt on valonpäivät tulossa tuossa, ja siellä on kahtena päivänä näin. Ja reissaan aika paljon nyt sitten, niin totta kai ympäri,
ympäri Suomea, että niin tota, porukka voi kysyä tapahtumiin, puhumme, että mä tuun aina omakustanneessa, koska se mainosarvo on niin valtava siellä, että mä en ikinä velota yhtään mitään, kun mä tuun paikalle puhumaan. Että niin tota, se, että mulla ei, minä niin kuin tota, tykkään kyllä sitten kiertää vaan mahdollisuuksien mukaan, että niin toki perhe tulee aina ykkösenä ja sitten näin, niin tota, sitten on paljon on nyt tänässä energiossa niin tota, kosmoshommia niin sanotusti sitten siinä kanssa, että kiirettä pitää niin sanotusti. Joo, mä jään tähän vielä, älkää lähtekö sitten mihinkään, kun Sampu tästä häippäsee, mä pidän pienen mainoksen tässä vielä, jos haluatte jäädä kuuntelemaan, ei ole pakko. Kiitos Sampu. Hyvä, kun ei mitään, minä lähden tytärtä hakemaan kuulle näin ja tota, olkaa lujen valossa ja rakkaudessa ja totisesti olettekin. Moi moi! No niin, moi! Joo, kiitos kun jäitte. Mulla oli vielä semmoista asiaa, että mä pidän tuossa 16. päivä helmikuuta retriitin tuolla Lohjan tämmöisellä Kettukallion elämystilalla. Ja tota, jos sinne vetää tai tulee semmoinen olo, että sinne pitäisi päästä, niin muhun voi ottaa yhteyttä. Ja mulla on, mä laitan tuohon videon alapuolelle tiedot. Ja kyllä mut löytää ihan sosiaalisista medioista mun omalla nimellä sitten myös. Ja se on tosiaan mahdollisuus tulla perjantaista sunnuntaihin viikonlopuksi, hinta on 300 €. Ja sitten jos haluaa ihan 9 päiväksi tulla, niin lauantaina kello 14-18 meillä on siellä kaakaoseremoniaa, sitten on sellomeditaatio, meillä on myös tarotkorttitulkintoja ja rumpupiiri. Eli jos sulla on rumpu mukana, niin se olisi ihan paras juttu. Päiväretriittihinta on 115 € kaakaoseremonialla. Jos ei halua kaakaoseremoniaan tulla, niin sitten se on 100 €. Eli 15 € on se kaakaoseremonian hinta. Ja tota, sitten toinen juttu, niin multa saa tilattua semmoisia sellomeditaatiotilauksia 40 €. Ja ne on käytännössä videoita, mitkä mä lähetän Google Drive-linkillä. Sellomeditaatio periaatteessa. Mä soitan selloa kanavoituna. Siinä hetkessä keksin ihan tuolta jostain luovasta lähteestä siihen viestin just sulle henkilökohtaisesti. Kiitos kaikille, kun olitte täällä. Ja käykää seuraamassa tuota Sampon kanavaa, jos ette jo seuraa. Ja tutustukaa kaveriin. Ja meillä on vähän sitä väärinymmärryksen henkeä nyt tässä ajassa. Ja mä voi olla, että on myös ihan niin kuin käyttäytymisen tasolla jonkunlaista oikeatakin väärinkäytöstä ja tämmöistä, mutta ne asiat, niin mä toivoisin, että niin kuin sovittaisi henkilökohtaisesti näiden ihmisten välillä, ettei aleta niin kuin täällä aukomaan missään julkisesti ja häpäisemään toisiin vielä takaisin tavallaan niin kuin samalla mitalla, että se on sitä vanhaa sotaisaa maailmaa, niin mennään ihan niin kuin rauha sydämissä ja ei lähetä sinne pikkulapsen tasolle tavallaan uhriutumaan. Kiitos kaikille, kun olitte messissä ja kiitos lahjoittajille. Olipas hauska kokemus, en ole ennen saanut mitään lahjoituksia tässä kanavallani, mutta ehkä se on joku uuden ajan juttu. Hyvää päivää sinne kaikille ja muistakaa syödä paljon ruuneperintorttuja ja laskiaispullia. Ja pistäkää tykkäystä ja tilausta munkin kanavalle, jos tuntuu siltä. Ja tervetuloa retriitille, jos kutsuu. Moi moi!